Hyvää ja... Hei! Yo! Tervehdys! Tänään mulkaistaan Binding of Isaac Rebirth. Tiedätkö Sebastian, mikä on Binding of Isaac Rebirth? Sä kerroit, että se on remake. Se on. Alkuperäisen Binding of Isaacin ja siihen tulleen lisäosan Wrath of the Lamb'in ultimaattinen Paki. Versio. Niin. Se on niinku uusi versio. Uusi engine. Jep, ihan siis tällä kertaa jopa niinku ensimmäistä kertaa engine. Aikaisemmin se oli tehty Flashilla ja se oli vähän kyseenalainen viritelmä niin sanotusti, että aikamoisia rajoitteita ja sitä oli helvetin vaikea saada pyöriä kunnolla missään ja helvetin vaikea nauhoittaa ja niin edelleen. Niin kuin se oli Flashilla, niin ei pysty nauhoittamaan ennenkään, kun koitettiin niin, alkuperäisesti koitettiin aikoinaan tehdä Wrath of the Lamb, silloin se tuli mulkaisuun. Me ei saatu sitä nauhoitettua tuolla meidän setupilla, mikä meillä oli silloin, niin se nyt vähän jäi. Mut nyt on. Nyt tuli. PSN Plussaa ilmoitteeksi. Kyllä, tää on PS4, Vita ja PC-versio löytyy. Tällä hetkellä ihan ilmaiseksi. Ei voi niinku yhtään valittaa. Tosin en tiedä tällä hetkellä. Mä en tiedä, koska tää video tulee. No niin, no. Sanotaan, että marraskuussa oli ilmainen. Niin, marraskuussa oli ilmainen. Ehkä nyt se ei oo enää. Niin. Tosiaanhan se varmaan... Onhan se hinta sen väärin. Totta kai. Siis jos yhtään kiinnostaa, niin tää on siis tää on se paras versio niinku Isaacista. Kyllä sä voit pelaa niinku vaikka Wrath of the Lamb tai Community Remixeja ja sun muita versioita, niin, siitä on tullut, mutta siis tää on se. Tää on nyt sit se creme de la creme Isaac versio, mitä kaikki pelaa. Ihan perus, tää on hahmonvalinta. Isaac, nää on vanhoja hahmoja. Eli tässä, niin, by the way, tässä on sen Wrath of the Lamb lisärin kaikki ne pluskamat. Sitten tässä on 150 itemiä lisää, 16 bossia lisää ja uusia pelattavia hahmoja ja niin edelleen. Et siis tässä on muutakin kuin pelkästään remake. Tässä on vielä lisää, kuule. Eikö sä vetänyt siinä alkuperäisessä niin kuin kaikki? Joo. No, siis siinä oli siinäkin varmaan paljon tekemistä. No siinä oli Golden Guard Achievement. Joo, siis mä oon niin kuin satoja tunteja pelannut Isaacia. Siinä on Golden Guard Achievement ja Wrath of the Lamb tulisi Platinum Guard. Achieve, kun saat kaikki kamat ja kaikki tämmöstä. Tässä on vanhat hahmot, eli Isaac löytyy edelleen. Magdalene löytyy. Näitä ei ole mitään avattu, koska me jouduttiin aloittaa uusi save. Kane, Judas, Eve ja Samson. Sitten on uusia hahmoja, Azazel ja Lazarus ja Eden, jotka aukee niin kuin näyttää. Kaksi leveliä ottamatta lämää ja... Joo. Kolme Deals with the Devilia yhdessä pelissä ja aika perus, niin kyllä nää make sense, jos olet ikinä pelannut. Ja tota ei vaan kerrota, mutta siinä on toi arkku, niin luulisi, että porukka niin tietää, mitä tapahtuu. Tässä on kans hardy moodi, jos haluaa vähän haastata elämäänsä. Ilmeisesti vios tekee enemmän lämää. Ja siellä on jotain kamoja, mitä sä voit pelkästään saada hardy moodilla hommattua. Ja tuo on toi seed-inputti. Eli tää vetää ihan hatusta nämä kaikki levelit. Mutta jos sä löydät vaikka semmosen kivan pelin sieltä, missä on tullut siistit itemit ja kombinaatiot ja kaikki tämmöset, niin sä voit chiikaa sen siitä pelistä ja laittaa vaikka Twitteriin ja kertoa kaverille, että hei, chiikaa tätä CD:ä. Okay. Eli aikaisemmin porukka kaivoi näitä CD:ä aina niin kuin se pelin tiedoista ja katsoi jollain niin kuin ohjelmalla erikseen silleen, niin kuin, ja sen sai kanssa syötettyä erikseen niin silleen, että hei, mä haluan pelaa tätä CD:ä tässä näin, niin nyt se on ihan tehty, ihan niinku siis sisällytetty tähän enkineen. Sitten Justin Bailey. Koska se oli hyvä systeemi. Just mietin Mega Man 2, se oli huikea se pallo meininki. Joo. Kyllä ei siinä. Mennään katsoa vähän miltä Isaac näyttää. Oh. Lalalala. Itse en ikinä pelaa. Mä ostin ne kyllä tonne Steamiin. Mutta Zelda meininki. Oh. Nyt kun, niin kun näkee vähän sulavampaa meininkiä, mitä aikaisemmin oli. Eli kaikki on periaatteessa piirretty uudestaan.
ihan tarkoituksella tämmöisellä NS16-bittinen grafiikka. Kartta löytyy, voi käyttää vähän touchpadia ja laittaa sen sinne, missä haluat. Ja samat systeemit, liiku, ammu, pommit, avaimet, itemit, kartat. Ja tää on aina randomin. Kyllä. No. Jopa kerta arpoa uuden siihen, ellei sä laita jotain niin siiriä siihen, minkä sä haluaisit just vetää tarkalleen. Tossa on vielä samoja vihollisia, sama systeemi. Näet sä toi, toi kivi on vähän eri värinen kuin noin muut. Toi kivi. Me. Näet sä. Joo, kaksi pommia sisällä. No on eri värinen. Mitäs noin ruukut, tekeekö niillä mitään? No niitä ruukuistakin voi rikkoa pommeilla, niistäkin voi löytyä kamaa. Niin ne on uusia NS-kamoja täällä. Nyt on vielä ihan perusvihollisia, elikkä ihmispopcorneja, human popcorneja ja tota, kärpäsiä. Nämä kaikki nämä tota, vihollisnimet, mitä mä heittelen tässä näin, niin nämä tulee suoraan Northern Lionilta, kukaan ei ikinä keksi näillä oikeat nimiä. Ne on human popcorneja. Siellä on bossihuone, mutta me ei mennä vielä sinne, koska meillä löydetty edes vielä itemiä. Jokaisessa levelissä on bossihuone, ei toi. Sieltä pääsee alaspäin sitten. Oho. Ja plus jossain on sit kans itemileveli. Tai sit on itemihuone. Niin sieltä saa ainoastaan jonkun tota randomisoidun itemin. Niitä ei kannata missata, koska täällä perusaisekilla on vähän vaikea pelin edessä saada yhtään mitään aikaa. Mennään kattoo. Mikäs noin pommiutot olis? Ne on vaan tosi, ne räjähtää, jos räjäytät ne kivet, niin ne räjähtää tosi kovaa. Siinä on meidän ensimmäinen itemi. Sad bombs. Itkupommi. Kyllä, saatiin surullisia pommeja, jotka räjähtää, tai ne ampuu noita kyyneliä. Siis tossakin nää, mitä me ammutaan tässä näin, ne on aisinkin kyyneleitä. Ei, okei. Okay. Koska se lähti tänne tota kellarin pakoon hullua uskovasta äitiä, kun koitti tuota, uhrata sen jumalalle. Tuolla olisi tuota kauppa tai joku muu suljettava huone, mutta meillä on vaan kuudella kolikolla saadaan ehkä jotain. Tää kauppa. Ei saada boomerangia, se olisi tommonen tota, sub-itemi. Tossa avain ja tossa sydän. Me tarvitaan sydämiä, mutta tossa on toi avain ihan pittulakseen. Tuhlattiin vaan periaatteessa 5 kolikkoa siihen, että käytiin tuolla. Nonne. Eikä saatu mitään. No, se on. Muokasu happened. Voisi katsoa vähän, löysikö täältä secret roomia. Millä näkyy? Onko ne merkattu? Ei niitä on. Jos ei sulla ole mitään itemiä, niin nyt tiedä. Mutta jos sä pelaat tarpeeksi Isaaciin, niin sä rupeat näkemään tämmösiä pieniä niinku. Niin. Esimerkiksi tossa huoneiden välissä on tommonen just niinku nakuteltu kuule tota secret roomi. Ja siellähän se oli. Saatiin kaksi avainta kuule. Kyllä tommosia pieniä juttuja, mitä rupeaa sitten niinku käymään läpi vasta. Kun on pelannut satoja vitun tunteja Isaaciin. Mitä? Mennään kattoo vähän. Yes. Dingle on uusi bossi. Niin tosiaan tota Edmund McMillenin design mun peli, sama kuin Super Meat Boylla. Kyllä. Omalaatuista meininki. Samaa bossia joo. Siis Team Meat periaatteessa. Niin. Sitten kanssa Nikaliksen kanssa yhteistyötä. Oho. Niin. Mä en oo vielä ihan messissä tässä Dinglessä vielä, kun se on uusi bossi. Tulee otettua tyhmään damageen niin sanotusti. Voitko tota ei pommilla pysty duunaamit. Pystyy, mutta en mä yleensä tuhlaa pommeja näihin, ellei se oo erikseen sitä varten niinku. On semmosia bosseja kans, mitkä tota on tosi hyvä vetää pommeilla, mut suurin osa kannattaa säästellä niitä pommeja, niitä tulee tarvitsemaan. Niitä on tietysti rajattu määrä. Et tuolla vasemmalla yläkulmassa näet noin mun kolikot, pommit ja tota, avaimet. No kolikkodropitkin on ihan randomina, voi tulla mistä vaan vihusta. Joo, ja periaatteessa noista kaikista kakoista ja tota, ne kivistä ja tämmöstäkin. Voi! Hyvin väistetty. Ihan vitu hyvin. Mass kills. Nonniin. Siin lähti. Dingelidongelit henki. Saatiin vähän healthy. Se on sininen sydän, eli spirit heartti. Se on semmonen kertakäyttösydän, niin sitä ei saa kerättyä takaisin.
Eli nyt kun meillä on toi, me otettiin lämään, niin meillä on kolme hard containeria tuolla. Plus sit toi spirit heart, kun mä otan osumaan, niin toi spirit heart vaan menee pois, se ei tuu takas. Käyn hakemaan vielä täältä täydet healtit, kuulee ihan varmuuden vuoksi tehty semmoista 5 minuutin mulkaisua. Koitan päästä mahdollisimman pitkälle, pystyy selittämään mahdollisimman paljon asioita, kun tein nähty vielä uusia juttuja kuulun vielä tässä. Tuo saatiin Dinglen tapoimisesta itemi, eli tears ja shot speed up. Nopeampi. Joo, nostattaa jotain ampumisnopeutta ja vähän lämää. Tuossa nousi 3 toi meidän damage. Ja tuolla näkyy toi meidän siidi. Joo. Jos joku haluaa pelaa tämän saman siidin, mitä mä pelaan niin, tuossa mulkaisessa sitten, niin ei mikään jättäen. No mennään vaan. Mennään kuule alaspäin. Tää oli basement 1. Mennään basement 2. Ja nähdään välidemoja Isaacin hirveästä elämästä. Oliko se mutsi halus tyttären? Itse se on sen. Ei noit kannata hirveästi ruveta syväluotaamaan. Tossa oli heti item roomi oli meidän vieressä. Sieltähän löytyy Common Cold. Okei. Okay. Eli aina silloin tällöin tommonen meidän kyynelki on vihreä, no, niin se tekee poison damagea vihollisiin sitten. Ilmeisesti tulee siihen joku dotti damasta. Joo. No. Ja ilmeisesti ne ottaa kans lämää, jos ne osuu muhun. Joo. Nyt tuolla olisi, mä kyllä oikeastaan, tuossa pillereet. Mä olis katsoa, mikä pilleri tuolta tulee. Mikäs? Hyvä. Se oli hyvä pilleri, mikä on. Se oli speed down pilleri. Nekin on kato randomia. Eli ei hyvä. Se olisi voinut olla helvet niin, se olisi voinut olla vaikka health up pilleri tai shot speed up pilleri tai mitäs muuten, jos joku nyt pelaa muuten tossa katsista tän seedin, niin onko se aina toi sama pilleri vai onko sekin randomia? No toi oli tuolla ihan niinku kartalla. Niin. Ja se kaiken pitäis teoriassa olla sama pilleri. En ole ihan varma, se voi kans vaihtua jotain tuota hommia, mä oon nähnyt kans, että vaihtuu niinku vaikka se olisi sama siidi. Aha, se oli ylläribossi. Minibossi vai? Joo, noi tulee välillä noin 7 syntiä. Jaa. Tulee, oi saatana. Sinne hävisi meidän spirit heart. Toi teki muuten yllättävän paljon lämää. Niin. Spirit heart hävisi, meillä on toi 3 heltä. Tää on sama mitä on vanhassa. Joo, nää on 7 syntiä on aikaisemminkin ollut. Nää vihut täällä. Saatiin avain ja Bob Raven Head, eli niin sanottu spacebar itemi, koska tätä on aina pelattu PC:llä. Mut se on nyt toi meidän käyttöitemi. Tää on semmonen pommi. Ja tossa on noin, näet sulla vasemmalla ylhäällä noin vihreät palkit. Jep. Ja jos mä käytän sen, niin mun pitää 3 huonetta käydä läpi, että mä saan tarpeeksi energiaa, niin käyttää se uudestaan. Tässä on ensin... Varmaan, että ei ollut secrettiä tuolla vasemmalla. En tiedä, mun on 5 vaan hei. Niin. Tässä on ensimmäinen uusi asia NS Enginessä. Eli pystyy tekemään isompia huoneita kuin tommonen yhden ruudun huone. Tää on scrollaava huone. Ei, näin ei ollut aikaisemmin mahdollisia edes sillä Flash Enginellä. Niin, nyt voi tehdä tämmösiä ihan jäätävän kokoisia huoneita, missä on ihan vitusti porukkaa verrattuna siihen niinku vanhaan enkineen. Kun mietin silloin, kun jos sammuttelee noit tuli, niin voiko tulla jotain secrettejä niistä? Niistä voi olla ite meitä. Aa. Ja on just kakoissa ja tulissa voi tulla ite meitä. Taas ihmispopkorneet. Ai saatana. No, ampu niin nopeasti tuolta. Grandfather Fly, kun se spavanas, että mä en kerennyt reagoida. Se näyttää sille, että se olisi parta sille kärpäsä, kun se tuli sieltä. Ja bossi yle. Joo, kaikki me ollaan. En jaksa mennä metsästelemään. Otatko sydämet ruumiin? Joo, mikä ottaa. Heltti täyteen. Oli aika meh leveli. Monstro on vanha bossi. Okei. Okay. Sama jätkä. Uudet grafiikat. Sama systeemi. Kukaan ei niinku enää ikinä kuole Monstroon. Tai jos kuolee, niin sä oot idiootti. Koska tää on niin nähty niinku tää koko.
koko systeemi. Tästä on myös Monstro 2, mikä on vähän erilainen, mutta kukaan ei kuole siihenkään. Kaikki nämä vanhat bossit on kyllä ihan niinku vanha hattu niin sanotusti. Ainoa mikä tässä on oikeasti vaikeet on tää, että tää on näin saatanan sulava. Niin. Verrattuna siihen alkuperäiseen versioon. Olen tottunut siihen, että se toimii vähän silleen nykivästi. Niin tää aiheuttaa välillä vähän vaikeuksia toi niin sulavuus. Saatiin siitä HP-uppi. Ja tuo on pysyvä. Joo, se on punainen sydän, se on pysyvä heltappi. Siellä ei ole mitään siistiä. Ihan sellainen, että jos secret. Ei välttämättä. Harvemmin noissa bossiruumeissa secrettejä. Ne ovat tommosia välipäkiä. Päästiin basementista cavesiin. Samoja vanhoja vihollisia, mihin mun pitäisi, ei pitäisi enää. Edmund Macmillan on kyllä outo kaveri. Se on hieno mies. Oh. Sä et ole vielä nähnyt edes mitään niinku oikeesti häiriintynyt. Nää on vielä ihan niinku siis peruskauraa. Tuo on pakko olla sikkertä tossa ylhäällä, vai onko toi joku... Mikä meinaat? Jos me nyt tuhlataan pommi, niin... Mikä se on toi tota... Se? Se vaan on. Se on okay. Grafiikkaa, Sebastian. Voi vitsi, mitä kusetusta. Mä en tiedä, minkä takia mä ammun noin, koska me ei päästä sinne, kun me ei vasta lentää. Ui, satana. Nää on uusia vihollisia. Nää on vitu rasittavia, jos niitä tulee ihan helvetisti. Ootsä ehtinyt, jos pelaat tätä Rebirthia hirveästi? No, siis kyllä mä oon pari kertaa vetänyt läpi. Ja, siis, no siis, ei Vitalla. No, niin. Joo, Vitalla ja PS4:llä. No. Itse asiassa niinku, vois kuvitella, että Vita-versio voisi olla niinku se paras versio, niin. Mutta... Jotenkin noin kun sä ammut näillä, kato, nappuloilla. Jaa. Se on tosi vaikee noilla nappuloilla siirtää silleen sulavasti, niin kuin, niin. Jos sulla on vaikka niinku charge. Mä luulin, että se olisi ollut twin stick shooter, en mä sitä. No siis voit sä käyttää tota stickiäkin, niin. Mutta niinku, tässäkin voit käyttää niin. Tietysti stickiä, jos haluat. Mutta mä oon tottunut pelaamaan PC:llä Isaacia, niin mä oon tottunut pelaamaan niinku bustia, ja sitten oli nuolinäppäimet, oli tuolla ampumassa varten. On tottunut vaan siihen systeemiin, niin ei se oikein ole vielä selkärangassa toi stikki ampuminen. Mut se ei mun mielestä oikein toimi se ainakaan charge-kamojen käyttäminen Vitalla, niin mä enimmäkseen pelaan PS4:llä ja sit Vitalla vaan vähän treenailee silloin tällöin. Jos sattuu istua paskalla, niin pelaa sillä, mutta PS4 on se parempi versio. Niin se on ainakin mun mielestä. Aha, se on Dead Onion. Aha. Ei ollut Sad Onion. Tossa on jotain toxic-efektiä. En ole ihan varma. En ole tietääkseni ennen nähnyt tota. Toi olisi challenge roomi. Jos me avataan ne arkut, niin me pitäisi tappaa 3 baby-vihollisia, mutta kun emme haluta niitä. Ei sillä ole mitään siistiä, mitä me haluaisimme tällä hetkellä. Ei me haluta sitäkään. Ei, noin räjähtäviä. Ne kyllä paljon ei tullut damaa kyllä hirveästi. Ei se osunut kunnolla. Tämä on vähän tommonen sivuosuma. Kuolet pois on niin. Ei kuollut. Nyt me saatiin taas se speeddown pilleri. Mun kun me ollaan kerran otettu sen, niin me tiedetään mikä se efekti on. Okay. Me ei saada heitetty sitä poiskaan, mutta me ei ole pakko käyttää sitä. Voiko se stackkää sit se speeddowni vielä? Joo, siis sä voit saada niinku miinusta. Totta kai, jos sä käytät se uudestaan, niin sä saat uudestaan miinusta. Chubbikin on vanha bossi. Ei vitsi kun on Zelda meidän. Niistä pommeista puheen ollen, niin Chubille voi syöttää. Jos mä en olisi idioottia. Nonni. Ei osu, ei osu vieläkään. Veti ohi. Nää! Vittu. Yritä tässä nyt sitten demonstroida sitä. Noniin. Mä syötin sille. Oikein. Se tekee paljon lämää, mutta mä tuulasin ihan helvetisti noita pommeja nyt, kun mä ammuskein niitä ja mun niinku sattuu. Mitä muuten tässä kannattaako sit vaan miettiä jotain endgamea? Joo, totta kai. Niin. Siis varsinkin jos sä tiedät näitä itemeitä, niin rupeat tietää näitä tiettyjä kombinaatioita muita, mikä toimii toisessa kanssa. Toi on Jesus Juice, sit saa lisää lämää ja range upia. Ja tuo vaan tulee tommonen hieno efekti. Ei toi Isaac aina muuttuu vähän sitä mukaan, mitä itemeitä tässä tulee.
jotkut itemin kombinaatiot on tosi huonoja toisten kanssa, niin kuin, että tulee paska yhdistelmä, niin tää on periaatteessa tuho pilaat itsellesi koko runin. Niin. Ihan tota sillä. Case 2. Se on tommonen tuplalukko-ovi. Noita ei ollut aikaisemmin. Eli tuon tarvitsee kaksi avaa, että sinne pääsee ineen. Viisi. Kaksi noita uusia vihuja, jos näet. Joo, no joo. Rasittavia kavereita. Noista on vielä pahempia versioita olemassa. Nääkin on vanhoja vihollisia. Vähän noi kestää. Mitä jos vetää sillä hardilla, niin kestääkö noi vihutkin enemmän? Joo. Ai helvet. Meillä ei ole hirveen korkea toi damagekaan kyllä. Niin. Mutta niin kuin... Aika. Meillä on vaan iso toi iso kyynel, niin. Mutta damage ei oo paljon. Et... Ei ole bossihuone, vaan oli challenge roomi. Tuolla on varmaan jotain, mutta... Mikä toi oli se musta juttu? Se on vaan aukko. Ei sinne pääse. Ei kun ne pillerin ihmeet kivet siinä. Mikä? Oliko se jotain? Jos ylhäällä noin... Näin, ne on vaan... Ne on vaan jo backgroundia, joo. Voi vitsit. Spider bite. Nyt me ammutaan kanssa välillä tommosia valkoisia. Okei. Okay. Aika moista. Oi saatana. Efektirulianssia tulee tähän raniin, mutta siis niinku meillä on noin poison tota shotit, meillä on toxic shotit, sit meillä on hidastusshotit. Noin tulee tommonen etana tohon, noin ne hidastuu. Ja hyvä vaan, koska ne on ihan pitu rasittavia vihoisia. Varsinkin silloin kun ne hyppää tommoseen tuleen ja syttyy tulee, niin ne on nopeampia ja ne liikkuu kovempaa. Tästä me ei päästä ton homma yli, mutta jos me räjäytetään vaikka toi... Tohon sit toi tämmönen silti. What? Tää kivi katot tippu tonne. No nei. Sit tuli silt. Saatiin healthi. Massi. Joo, ei mennä sinne. Ei mennä sinnekään, kun sekin on vitu speed down pilleri taas. Niin. Voisin vaihtaa mun speed down pillerin. Speed down pilleri. Oh shit. Käpäs mun ton tyhmää elämää. Enkä mä oon käyttänyt tulla muuten meidän subitemiäkään kertaakaan. Aha, se on kato. Viiden kolikon kolikko tai nikkeli. Nähäs. Ei välillä jos sä meet kauppaan, tota niin, sieltä tulee sitten greedy. Mitäs sub-itemiltäkö? Kuolee. Onks peli tossa? Kyllä. Dear Diary, today I died. I was killed by this thing in some cave. I leave all that I own to my cat, Guppy. Goodbye, cruel world. No se voi nopeasti vaan kuolo korjata Isaacissa ilman, että kiinnitti edes huomiota. Nyt tai pelasi tosi huonosti. Mut välillä käy niinkin. Ja tästä tulee sitten vaan yksi vielä. Niin, sitten se on aika pitkälti. Niin koko ajan tulee semmoista pientä. Toi loppu liian aikaisin ja toi oli, niin kuin, oli paskarani ja niin edelleen. Jop. Ja... Waka waka. Joo, challenge runeja, missä on jotain tiettyjä rajoituksia tai saa jotain tiettyjä itemeitä, millä sun pitäisi päästä niin kuin sit loppuun asti niin sanotusti. Onko tuossa niin kuin leveleitä aina tietty? Joo, noissa challengeissa on tietääkseni ihan... Mitäs normirunissa, niin voiko se kestää tulla bossi nopeasti vai... Mitä tää menee läpi? Tässä on monta loppua. No okei. Niin sanotusti. Ei, mutta tuossa statsissa näkyy. Tässä on... Okay. Jonkun verran näet endingejä silleen. Ensimmäisen kerran pääsit läpi, niin ehkä sinne tulee kato lisää settiä. Päästä seuraavan kerran läpi, meet vähän eri mestaan, ehkä sieltä tulee eri systeemi, ehkä sieltä löytyy jotain kato vähän erilaista ja niin edelleen. Saa kuule. Isaacissa on kaikki ihan sika siistiä. Mä taidan silti riipasta, että on kyllä tuolle vitalle jos.
Anna no, siis, ennen nukkumaan menoo muutama peli. Se on ilmanen nyt niin. Mikä jottee. En tiedä. Mä en tykkää siitä kontrolliskeemasta vitalla. Ehkä niinku itse asiassa, jos mun pitäisi valita, niin mä pelasin PC:llä, koska mä oon vaan tottunut siihen näppäimistä pelaamiseen. Se on niinku mulle se paras tyyli pelata Iisakkia, mutta se on ihan teistä itsestäni kiinni. Mun mielestä on ihan helvetin hyvä peli. Mun mielestä alkuperäinen oli helvetin hyvä. Wrath of the Lamb paras sitä ihan helvetisti. Tuli uusia mielenkiintoisia yhdistelmiä. Sitten kaikki community remixit sun muut tämmöset, missä niinku porka teki omia status-efektejä niin. Ja kaikkea tämmösiä sinne. Oltakaa selvästi hyviä, mut Tää on se paras veri. Tää on. Tästä ei Isaac enää parane niin sanotusti. Tässä on kaikki mitä sä tarvit. Tässä on kaikki mitä tulet ikinä tarvitsemaan Isaackiin. Ja todennäköisesti ne parantaa tätäkin, että ehkä tähän tulee se online multiplayer ja vaikka mitä. Aikamoista. On se, mut tässä voisi vetää niinku vaikka 100 runia. Niin. Seuraava runi voi kestää se 2 minuuttia tai 50 minuuttia tai niin edelleen. Niin. Mikä on pisin runi, mitä sä oot vetänyt? Siis ajallisesti. Niin. Varmaan joku 1.5-2 tuntia. Oho. Joskus on semmosia runeja, että sulla on hevyesti healthia. Sä pystyt liikkuu, sä pystyt lentää, mutta sä et tee paskaakaan lämää. Niin. Niissä vaan kestää ihan saatanan kauan niissä. Monta semmoista grania, että sä et voi kuolla. Niin. Sä oot saanut semmoiset yhdistelmät, niin okay. Että sä et oikeesti voi kuolla. Mut sit sä et tee yhtään lämää. Niin. Niin sit tulee vaan semmoista niinku just jykeämistä. Ihan jäätävän pitkää jykeämistä. Mut elämä on. Niinpä. Joskus käy niin, joskus ei käy niin. Joskus vedetään yksi rania ja kuollaan kerran ja sit se on siinä, mutta such is life. Tän verran saatiin ite meitä auki tuolla yhdellä runilla. Se ei oo kuule paljon. Aika monta kombinaatiota kuulin vielä löytämättä ja käymättä. No joo. Kaikki noista tekee jotain. Niinpä. Niinku, ei hitto. Ei oo tullut ainakaan tässä Rebirthissä vielä vastaan semmosia kamoja, mitkä olis niinku ihan paskoja. Niin. Ei semmosiakin, mitkä porukka oli niinku jo alkuperäisestä ja räätöisen lämmistä todennut, että nämä on ihan paskoja, näillä ei ikinä tee mitään. Niin. Ne on muuttanut niitä. Periaatteessa kaikilla tekee niinku jotain. Ei ole tullut ainakaan vielä, eikä jossain vaiheessa tämä kato, Isaacin meta kehittyy tässä näin, niin sitten tulee taas ne uudet lemonpartit sun muut tyhmät itemit, millä ei tee mitään. Niin. Onko muuten mitään Supermeat vai crossover juttuja tässä paljon? Tässä on Cube of Meatteja saa. Jos keräät 3 Cube of Meatteja, niin siitä tulee Meat Boy, mikä seuraa sua perässä. Vähän siistiä. Niin edelleen. Siis, ja itemeinä on niinku Dr. Fetusta ja kaikkea tämmöstä. Okay. Tässä on vähän kaiken näköisiä indie tämmösiä pieniä heittoisia sun täällä. Pikkipeliä. No hitto. Se on. No. Hyvä peli. Perkele. Se on Panic of Isaac. Ollaan nelin peli. Joo. Se oli muokassa tässä. Näin.